Kaikki spurkut kasassa. Mistä? Hiivo. Joo. Mitäs isäntä? Äiti lupas pullon kaljaa. Jaha. Rapasellasta vai keskustaa? Äiti lupas keskustaa. Monta pulloa? Yksi. Äiti sanoi, että ei enempää kuin yksi. Ei sunkaan isäntä sitä täällä kaupassa juo. Äiti sanoi, että saat juua kaupassa. Se on kyllä kielletty. Mitä perkele? Vai kielletty? Haluut sua nurmi, että pannaan siut pois näistä hommista. Äiti sanoi, että jos Pirtamo lopettaa ostot Osulasta, niin joutuu tää haaraliike konkurssiin. Tilaappas puhelu Joensuuhun, mitä? No, leikkiähän minä. Joo, sitähän minnään.